No niin, lähdetään käymään vähän jäillä. Keli on aika hyvä. Huhtikuun alku on tässä nyt käsillä ja jäät on huippukunnossa edelleen kyllä. Nyt tuli vähän lunta. Ei niin paljon, että se haittaisi täällä menemistä millään tavalla, mutta pikkusen peittää nyt ehkä näitä huonompia kohteita, jos sattuu olemaan tuossa. Niin. Mutta kokonaisuudessaan jäät on hyvässä kunnossa. Pakkasta on yöllä niin paljon vielä, että viime kyllä taisi olla yli 10, että se tekee äkkiä, että se ei paljon sulaa. Ja nyt tätä lunta kun tässä on, niin sehän niinku hidastaa vielä sitä, että miten siellä Etelä-Suomessa, joko siellä on päästy melonta hommiin vai onko sielläkin edelleenkin jäät vaan kiusana. On kyllä upea keli. On kyllä. Ja lähtee aamulla tänne, että jos olisi vähän hieman vähemmän porukkaa tuossa, niin tuppaan näissä näillä alueilla olemaan paljon tällä jäällä kulkijaa. Menisin mennä tuohon saareen vähän tulistelemaan ja makkaraa paistamaan. Hyvä kelekaura menee, jos mukavasti, niin vähän kovempi kävellä. Hienoa, upeeta. Joo, mitähän se menee vielä. Tässähän oli semmonen todella lämminkin 10 päivää suurin piirtein, että ajattelin, että silloin kevät on jo tullut, että kohta sitä pääsee melomaan, mutta ei sitä ihan päässytkään kyllä. No, ensimmäinen arvio, jos 4 viikkoa, on kyllä vähän liian positiivinen, että voi mennä 5 tai 6. Totan nyt. Tähän voi muuttua äkkiä, niin kuin aina näyttää tekevä. Joo, tässähän pääsis minne asti vaan, kun hiihtämällä nyt pääsis hyvästi, kun on tätä lunta tuossa. Pari pilkkiä oli tuolla. Muutama kulkija. Ei oo muita näkynyt. Kassillinen puita ja ei oo kirvestä nyt. Kirves on vajaassa. Täytyy yrittää vähän puukolla varmaan veistää pienemmäksi. Joo, katsotaanpa sitä lähempää sitten. Katsotaan tästä. Päästäänkö tuonne? Siellä ei taita kettää ollut, kun ei mene jalanjälkiä. No, tyhjältä näyttää. Joo, tää onkin hyvää kuntoilua tämä. Vähän lumessa tarpominen. Niin sitä tarvitaan nyt tässä kesän kynnyksellä vähän tuosta kuntoilua. Niin upeasti kiiltää tuo jää. Näkyy kyllä tämmösen monivärisen. Upeeta.
Joo, tässä ei olekaan hirveesti lunta tässä. Tässä kalliolla ja tuossa tulipaikalla. Näin. Erinomaista. Joo, siellä pikkusen lunta, mutta haittaa. Huhhuh. Mitäs mieltä maisemista? Ruvetaan tulin tekkoon. Menee se morallakki. En nyt ehkä ihan jatkuvasti tälleen tekisi, mutta eipä tossa nyt hyvää meppilä ole. Ei kestähän tämmönen mora vaikka mitä. Se on luotu kestämään. Joo, pitäisikö nyt vielä toinen puu. Oksanen mänty. No, ehkä ne riittää. Riittää nuokin, niin saahan tulet lähtemään. Priimuksen sytkä pakkasilla. Koltissytkä pakkasilla. Toimii. Kabanossi, habanero. Laitetaan tommoset tulille tosta. On tullut to hiilos vähän. Joo, eiköhän me... Montakohan näitä vetää, sovitaisiko koko paketin. Tarvii sitten ihan heti olla ruokakupin äärellä. Yritetään ainakin. Tekis tolleen osto. Eikä sormea väliin tuohon viidenneksi, niin sitten tulee ihan hyvä. Joo, mikä se siinä on? Laitetaan kohta ne tuohon notskille. Mutta sitä ennen pitää laittaa kahvit siihen, kun on vielä hyvä tuli siinä. No niin. Maistellaanpas. On siinä vähän semmonen tulinen maku. Ja hyviä makkaroita. Siitä vielä muutama lisäksi. Ei tarvitse ihan heti syödä. Joo, minäpä jatkan syömistäni. Palataan seuraavalla.